Tervetuloa Vemman ja Tammisen Timin mökkivideon pariin. Joudumme duppaamaan teille videoita, koska osa on kuvattu GoProlla vesisuojassa, eli mikki on paska. Pitäis meidän katsoa nää kaikki läpi. Siinä menee aika monta tuntia. Ei, monta tuntia. Vähän näyttää sitä, kun kaverit olisi ennenkin kalastanut. Oikeesti. Kumpikaan ei tipu järveen. Ja siihen se jääkin. Ei se muuta tapahdu. Jotenkin tästä videosta puuttuu ne hetket, kun me saatiin kalaa. En tiedä, onko se jotenkin vahingossa puuttuu siitä. Tässä me väännetään Timin kanssa ensimmäisen aamun aamupalaa. Timi väänsi meille munakkaat ja pekonit kylkeen. Vedettiin perunarieskan kanssa. Mitä mieltä, Timi, paikallisesta perunaleivästä? No, paikallinen pekoniperunaleiva oli kyllä oikein hyvä. Itse tehdyt munakkaat ja pekonit oli kyllä, ne oli taivaallisia. Haluatko sä kertoa meille, mistä leivästä sä et tykkää? Kaikki menee, mutta ruisleipää vältetään. Ruisleivästä ei tykkää Turun sankari. Tähän
Täällä on meidän bloopers näköjään tallentunut kameralle. Nyt olemme saapuneet Timin opetusvideon pariin, missä Timi opettaa Vemmaa fileroimaan kalaa. Tuo perkaus. Tää on jännä pätkä. Mutta olet sinä. Sä yrität tuolla paskalla. Tässä on Vemma koittaa ensimmäistä kertaa pitkään aikaan ahventa fileerata. Ja oli alkuun aika pieni tämmönen kala. Joo. Ei kisamurreita. Oli siis tylsä puukko ihan Timikin mielestä. Ja jatkossa meillä oli paremmat puukot. Päästäänkö me jotenkin eteenpäin? Sitten Timi näyttää vähän mallia, että miten homma hoituu. Otettiin noita pienimpiä ahvenia tuosta.
Ja mitä oot mieltä? Miten onnistui? Kyllä se alun taahameuden jälkeen lähti sit hyvin rullaamaan. Et seuraavaksi pystyn luottamaan, että ahvenet tulee pannu valmiiksi Pemman käsissä. Nykymään pannulle saatiin, ne saattoi jäädä lihaa vähän kalaan, mutta ei se haittaa. Se oli testierä, koska saatiin jatkossa vähän isompaa kalaa. Siihen palataan myöhemmin. Hope so. Siellä oli jätkä. Noin, ja sit mä pelaan näin ja näin. Käykö nyt? Joo. Noniin. Vittu, että on saatanan tyhmä peli. Ei pelaa tätä enää yhtään. Saisit hävitä sen jos väliin. Sitten tuumattiin, että lähdetään vesille ja heittelemään soutuveneestä käsin. Siinä oli vähän alkukankeutta pojilla saada venettä tyhjäksi vedestä. Mutta Flora-purkki pelasti pojat. Joo, Timi löysi jostain semmoisen. Sillä välin kun mä etin äyskäriä, niin Timi löysi semmoisen. Ja mä löysin sadettakin päälle, niin se oli erittäin hyvä homma. Tosiaan nämä pätkät on osa kuvattu pienellä GoPro-kopiolla, joten ei voida luvata vielä hyvää laatua. Katsomme tästä 12, ei tää ole 18 tuumaa, paljonhan tää on. Varmaan 2 tuuman näytöstä. Katsotaan näitä videoita. Tässä tää näyttää vielä jotenkin siedettävältä. Nyt se kuvaa. Noniin. Sä näet kauanko kestää, molemmat saa sen oikein päin sitten korkille. Kerran edes tälleen. Ei noin, vaan näin. Noin vai? Tai näin. Oi, mä oon saanut. Sä oot saanut. Sit korkille. Ei mennyt silmätkin röyhtäyksen kanssa vähän. Jos ei silmeen, niin ei me millään. Täällä on jono monta biisiä. Mä oon laittanut yhtä jono. Avainoin lista. Mietit, että nyt on kyllä. Uncopyrighted stream music. Jos joku siellä valittaa, että Ei kukaan ei noista tiedä mitään, mutta tuu YouTube valittaa. pistäkää kommentteihin, että onko tää tekijäoikeudellisesti suojattu vai ei. Joka toinen mun video saa yltöksen niistä. Ja jos ei ollut, niin pistäkää tykkäys taas. Meitä puuttuu. Mitä vittu kopineissa? Musiikki jostain kitasta.
lähti pakettia vai loppu siitä? Joo. Heitä se näin. Outos on. Päträttiä. Tuleeko päträttiä? Ei! Nyt pitäis asua! Ja vittu, mä voin heittää sitä nyt, jos sä... Ei! Anna tulee liian korkeaa. Pitää olla tämmönen. Se on mahdollinen. Anna! Tehdään tuolla. Tuolla. Ei noin, näin. Just noin. Mä en tarvitse puhutaan, mä tarvitsen oikeastaan leunaista. Se oli vähän. Ei! Siinä laskettiin sekunteja. On niin monta kertaa yllä. No, tämmönen tätä ei voi lopettaa. Kauheeko siellä olisi? Noin, se on paskaa. Kaikkia voi mennä. Jälkeen alkaa No, tulee. ollaan tässä omia oloja. Mikä näin? Miten se laittaa vauhdilla nousi? Siinä pitää tämmönen ulkoksi viljeä. Joo. Hui! No näin, laita toipäin heille. Mulla on katsi päällä. Tää heittää toipäin sitä. Se on sama kädetys. Ei se ole sama. Osa. Koska mä en täysin noin, niin lähetän saman. Tää tarkistaa toi pöytä sitten, koska pitää jälkeen. Jos on jälkeen, ei julkaista, niin laitet tämmöstä. Kyllä. Sitten jos jotakin Sitä vielä kattoo. No nyt tää on vittu. Vittu, tää kuva, että vähän tämmöstä. Mä en vahingossa vaan. Hoppaa! Let's go! Ensi. Tuossa yksi tommonen. Hop! Joo! Kupla. Äkkiä pois, niin loppu. Kyllä. Hoppaa! Let's go! Ensi. 6.5 hours later. Tule tänne. Tule. Ei se aina käskemällä tuu. Tuollahan on terävät hampaat ja saattaa purra. Kaverilla kerran katkesi sormet kokonaan. No ihan 35. No sun kädestä kiinni. No. Oho, joku mäti. Sanotaan yksi neuvoantava tohon. Ei, mitä sä teet? Tohon noin. Ei, kun sä pidät sitä toisella kädellä tosta näin ja lyöt tohon kohtaan. Miksei vaan päähän kovaa? No koska sit se voi mennä ihan paskaksi ja vinoon, niin pidät tosta ja lyöt tuohon. Joo. Tarvitaan teline siihen. Ei tarvi, kun pidät sitä ja lyöt sitä. Tähän kunnolla. Et saa. Pysy paikka. Istu. Istu. Mä kato iloinen, kun se häntä heiluu. Golfpari. Joko. Noin, vaikka nyt sit.
Vois jäädä siihen. Voitit. I win the war. Fatality. Toinen. I'm too weak. Oh, don't kill me, please. Dead. Joku suuttuu. No niin, oli työjako. Meikä heitti mato-ongella pari kalat meille ja Timi Tamminen perkaane. Pientä ruokaa. Meillä on pieni työjako. No vaan kuvaan tässä, sekin voi olla. Ihan hyvän kokoiset fisut. Perattiin vähän aiemmin noita pienempiä testimielessä. Ja nyt päästään oikeastaan ruoan makuun. Voi olla, että löydetään joku iso ahvena sieltä sen sisältä vielä. Se on kans yksi taistelu. A. Tehdä nää. B. Syödä nää. Onko Timi kalamiehiä? Kyllä. No ei hätää. Timi syö nää ja meikä syö makkaraa. Hyvä. Eikö sä ei saa kalaa? Äijä syö mustaa makkaraa. Älkää supaatko. Äijä syö mustaa makkaraa ja asunut 2 vuotta Tampereella. En oo syönyt, en oo maistanut. Niin ei oo ikinä maistanutkaan. Kato mikä sieltä tulee! Ei, pikkukalaa. Onko tupla? 2 pikkukalaa. Bonuskalaa. Bonaarit, noi on varmaan hyvän makuisia kanssa. Sanotaan vielä, olisiko mun viehe? Ei oo viehe. Ei ollut se mikä söi Ei viehe. ollut sama kala. Meitä syötiin 3 viehettä saatana 5 minuuttia. Niin. Täällä kastuu kohta, niin mä laitan tän turvaanen kameran. Olemme saapunut vaiheeseen kalojen paistaminen ala Timi. Tulee varmasti erittäin hyvin. Jouma Tamo, aika paska saalis. Sä oot huono nostaa sitä katiskaa. Fuck, se ei saata musiikki, no. Kauheeta jää. Ota sit baseball. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds jumping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Lions gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were
Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah. I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk. Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. Ai haitaanko hän päähän? Aika hyvä. Oli. Hullu järjellä äkkiä. Lähti pienellä spinnillä. Se tuli taaksepäin. Ai. Lähti spinnillä se vaan. Tässä mä koittaa sattuuks tää. Se voi olla mailla vai pallo? No että kumpikaan se sattuu. Kyllä mä luulen, että senkin saa sattumaan. Kokeillaanko? Pyllistä. Koko. Tuu tänne sillä, että se näkyy. Tohon. Tohon lehden kohdalla. Mitä mä mitä? Mä en... Ei. Ei se satu. I promise you. Tän tää tohon lehteen. Nyt oli kalakierros. Dude, yeah, I'm feeling alright. Sulla on nää. Sit down. Yksi vielä kunnon, niin sä pääst vielä. Arve. Ei! Kuinka meni ohi? Miten voi tommosen missata? Elämästä chanssi. Ei saa oikein nyt pallo. Täällä on lämpeä musiikkia. On se eteenpäin. Ei saisi hommata lasi. Sori mä ruskea sinivärikäkä. Mulla... Ei! Se lähti kahteen eri kierteeseen. Mä luulen, että se jäi sinne. Kaikkeen osuu. Ei se oo heittoja, se on lyöjä. Mä olen hyvä heittämä. Ai jaa. Tuleeks heitto?
Jaha. Joo. Tuli katsoa, piti kompottaa, että mä löin. Joo, just katsoin ja paneelin välillä. Ai. Home run! Hey, let's go! Pääs tuilla. Eikä Kallio. Eikä. Älä liukasta sinne. Is it time for tikkakissa? Säännöt on seuraavat. Jokaisella heittäjällä on 6 tikkaa. Se kumpi saa enemmän pisteitä voittaa. Heitto tapahtuu täältä kirjalta. Ja aloitteena on Timi. Aika paljon ohi. Se harjoittaa. Oi, seinään osu. Ja toinenkin lautaa. 3. lautaa. Ja taulu! Ja ohi. Nousu johteista. Pääsellinen. Johdat tällä hetkellä pisteillä 2. Enää vääntäis ihan vierekkäin. Sekin on saavutus sinällään. No niin. Otas ne irti sieltä. Ja mitä 2 pitää piitata? Ei kauheen paha, luulisin. Pelataanko 50 pisteeseen? No pelataan 50 pisteeseen. Ei kyllä muuttaa nyt sääntöä. Aina ihan sama mikä peli. Joo, frisbeegolfi. Saa toisen heiton, seka on huono. Joo. Oho. Se meni ohi. Eli kyllä pelata 50 pisteeseen ihan 25. 6 ja 4, eli 10. Johdan sinua paljon. Sinulla 2, minulla 10. Mitä tapahtuu? Komediaa. Äijä on kyllä huono tässä komedia. Tiedätkö, että se ei oo mitään syötävää? Eikö sä oo vasenkätinen? Olen. Nyt tuli pisteitä Timille. Siellä on Se on 9. 5 ja 2. 5. Eli se on 16. noin 27. 16 eli yhteensä 18. Eli 34. Hyvä. Täällä on 18 pistettä. Kova. Mulla on 10. Eli nyt pitää heittää 15. Eli 10 ja 5 ja loput voi heittää metsään. On hyvä aloittaa. Neljä taulukaa ennätys. On mustalla 7, 2, 9, 11 ja
14. Eli mulla on 24. Ja Timillä on... Mitä me laskettiin? 16. 18 kyllä. 16. 18. En usko. Sulla on ihan kerroksin 2. Uskoo sitä. Okei. Jos molemmilla on yli 25 tämän kerroksen päätettyä, lasketaan se, kummalla on enemmän pisteitä. Niin. Aha. Ja 4 taulua. Siitä numero 6 plus 5, 11 plus 5 on 16 ja siihen 3 on 19. 19 plus 16 eli... Se on noin 25 plus 35, se on 35. Äijällä on 35 ja mulla on 24. Eli 11 pitää saada. Aina. Ei riitä. Ehkä riittää. Joo. 9 plus 9 on 18. 5 on 23. Ja 2 kakkosta eli 27. Joo. 27 plus 24 on 41. 51. Kiitos. Oli ihana voittaa jälleen teidät. Tämä tuntuu aina yhtä nautinnolta kanssanne pelata ja voittaa. Että saa usein nautintoa minulle. Se oli outoa. Timi on vitu outo. Ja tosiaan iltapalaksi meillä on makkaraa ja nuggetteja ja pekonia ja sieniä, mitkä on paketoitu pekonilla. Ja täällä kräftäillään. Aurinko meni juuri tuonne horisontin taakse. Ja sauna alkaa lämpeämään. Timi saattaa saapua tuosta juuri. Tikkakisan voittajalla hyvä hymyillä. Timi sai semmonen perkele iso hauen. Mä en ymmärrä, miten matongella voi saada kaveri niin iso hauen, mutta oli komia. Mitä oot mieltä siitä hauen nappaamisesta? No kyllä se on semmonen once in a lifetime kokemus saada se. Kyllä. Ei varmaan mitään. Oho. Tervetuloa Drinkkokoulun Extra Bonus -spesiaalijaksoon. Tänään olemme kokoontuneet tämmöiseen mökkitunnelmaan. Ja ei ole jallukola, vaan metsän henkikola. Kyseessä on 32% Pramian valmistama yrttilikööri, mitä voitaisiin pitää suomalaisena jääkermaisterina. Vähän tulee shotti tätä metsänhenkeä, missä on erittäin kiva kettukuva. Noin. Mä haluan, että se jää tuohon valumaan. Ja sitten sinne menee Coca-Colaa. Meillä oli myös Dr. Pepperia, mutta se ei maistunut yhtään niin hyvältä. Ja vieraana meillä on täällä iki-ihana Tammisen nimi. eli Timi Tamminen näin suomeksi. Ja. Sitten otetaan semmoset suhteellisen syvä analyysit juomaseoksesta. Haju katajanmarja. Metsäinen. Ja täällä siis luetaan suomalainen luomu-yrttilikööri, jossa maistuu männyn kuusenkerkkä sekä kataja. Kokis, missä on semmonen katajanmarjamainen maku. Tuo on niinku metsäkokis. Kyllä. Peikkojuoma. No peikkojuoma, joo.
Erittäin hyvä. Sanoisin 4,5/5. Kyllä, 4,5. Sillä mennään. Suosittelen. Suosittelen. Tätä ei saa toki ostaa vielä, Suosittelen kaikille. Laurit ja kumppanit, mutta kaikki muut saatte varmaan ostaa tätä jo. Very good. Veri. Nautti. Very good, nautti. Jos ette ole vielä, niin tilatkaa kanava. Muistakaa tykätä. Pistäkää kommenttia, että kumpi on komeampi. Sale tää blondi. Mä tykkäsin oranssitakkisesta. Musta jotenkin hassu tyyppi. On se hassu, mutta hyvä tavalla. Muista vaan sairasta.